kärpätkin ne luulee olevansa vaikka mitä. Mut ei ne oo ku hemmetimaisia sössöjä vaan. On sitä ollut ennenkin nuijasotia tässä maassa. Mut olispa taas nuijalla töitä. Ja hyvä olis saada nuijallekin töitä. Kaikki. Itsestä ei oo niin väliä juu. Joku on pannut pois päältä ne vaan. Vittu mikä ei se biisi oo oikeesti. Tää on hyvä. Mun mielestä. Tässä maassa on niin huonot liksat, että nälkä on aina vieraanamme. Mut eipä onneksi en oo päässyt vielä yllättämään. On sitä tässä yksi ja toinenkin sentäs jotakin nähnyt. Voi olla, että vielä käydään ulkomaillakin. Etipä se nahkarot. Ettei sitä